vankila. Tosi outoa unta viimeen. Mä olin Maikin hyvä ystävä. Tuoltahan se tulee. Tän aikana on tapahtunut 3 murhaa. Missä, milloin, kuka, kenet? Tehdasalueella, yleiskatsomussa ja taideakatemiassa on siis murhattu yksi mies ja 2 naista. Iät ja nimet. Eka on kaikilla noin 20, mutta nimi ei vielä tiedetä. Sinne siis. Okei. Okay. Mun pitää muuten hakea sun kännykkä jossain vaiheessa. Okei. Okay. Ruumista löytyy. Molemmilla tehdään ruumiin avaus. Todennäköisin murhaa. Tapa on ollut myrkyttäminen. Okei. Okay. Onks mihinkään koskettu? Vain kaiteisiin, kaappiin, peiliin ja alustoihin sekä ruumiisiin. Selvä. Mikä se on? Käsivoide! Mulla on ihan sama. Liikaa nautittava, syövyttävä. Anteeksi, mä oon myöhäs. Mitä te tutkitte? Käsivoidetta. Mitä täällä on tapahtunut? Yksi mies ja yksi nainen murhattu. Todennäköisesti myrkyttämällä tällä. Jaa. Jep, jep. Liikaa nautittuna syö. Kiitos.
Tässä on nää sun veljespaperit. Syytön mies! Kuka ne sitten räjäytti? Ehkä sun veli! Mitä sinne sun veljelle nykyään kuuluu? Nyt jäin kiinni. Hei, kaikille terkkuja. Hei äidille ja mummulle ja papalle ja vaarille. Ja siis terkkuja ihan kaikki. Säkin kuulut sinne samaan joukkoon. Oletko sä olevas parempi kuin murhaisukas? Tuu tänne sanomaan, jos uskallat. Kuka sitten on murhaan? Anun, Veikon ja Teresa. Sinä! Everybody was kung fu fighting. But they fought with expert timing. There were funky China men from funky China. Maikin päiväkirja. Älä koske. 5.5.2009. Yön aikana oli tapahtunut 3 murhaa. Mä oon ihan varma murhaista. Se on Horatiina. Sen sängyn alla oli murhavaatteet ja aseet. Mä toimitan sen vielä vankilaan veljensä luo. Muuten munkin kahvit velkaa. No en kyllä semmosia maksa. Varmaan maksa. No miksi mulla on semmoista velkaa? Meidän veto on päättynyt. Mä selvitin murhaa. Mennään. Kuuleeks mun? Äiti, hei isi. Hakuna Matata. Sana ihana on. Hakuna Matata. Kertoo kohtalon.